1, start! Lavalla 1 empaa Kirsi Suomela. Lipni ja pistäjä. Kirsillä on ennätys tässä lajissa 108 toistoa. Kirsillä on takana 6 SM-kisat ja vuosi sitten voitti kultaa 20-kiloisella kuulalla biathlonissa. Kirsi on myös käynyt kansainvälisissä kisoissa ja viime syksynä Hampurissa hän oli 4. tuloksella 95 tässä samassa lajissa. Ja lavalla 2 on Liisa Lappalainen ja Liisalla on 3 kisaa takana. Hänellä ei ole tulosta vielä tässä lajissa. Hän on tehnyt salikisoja kahdella kuulalla, eli työntöä 16-kiloisella, niin se on 41 toistoa. Ja lavalla 3 on Sari Andrea. Sarilla on 10 kilpailua takana. Hänen tempaustuloksensa tällä kuulalla on 70 toistoa. Sari on käynyt 2 SM-kisoissa ja vuosi sitten oli 4. 16 kilon kuulalla biathlonissa. Ja lavalla 4 on sitten Sanna-Maija Loikkanen. Sannalla on 13 kilpailua takana. Sannalla ei ollut vielä virallista tulosta tällä 24 kilon kuulalla. Ja Sanna on 5 SM-kisoissa ollut ja vuosi sitten oli 3. 20 kilon kuulalla biathlonissa. Ja 2 minuuttia tulee täyteen. Ja tällä hetkellä lavalla 1 on 20. Rauhassa vaan, Sari! Lavalla 2 24. Lavalla 3 34. Lavalla 4 39 toista. 40 Sanna, äkkiä! aikaisin vaan rakentaa tuossa, niin se varmaan niin kuin kauheasti. Sitten 5 tuottavuus loppuun siinä vaiheessa. 40 sekuntia. Joo, nyt on hyvä. Rauha! Alla tämmönen, jota ei mene ennen tuonne niinku... Kyllä se tullut tuonne kaiken tuossa lähtee senkin sitten. Ja 3 minuuttia tulee täyteen. Tätä. Kahtella sitten, kun saatte videoa tuosta. Mitä korjaa? Anna jaksa kun 40. Hän tuohon pädekin pystyy. Tässä on tämä naisten tempaus. 24 kilon kuulalla on Hyvä Liisa. Vielä. Hyvä. arvokisa lajina.